katsoa, että oli verta, mutta se on vaan pastakastiketta. Tomaattikastiketta. Mä sain hänet mun kummitädiltä. Sen jälkeen kun meidän autolle, mä ehkä otan tuon mukaan Ranskaan. Tää aika ennen lähtöä, joka on mulla kumminkin aika pitkä, niin kuin 3 kuukautta. Tulee varmasti menee myös nopeasti, mutta yksittäisissä hetkissä ja tällaisina keskipäivän pitkinä tunteina, kun voisi tehdä kaikkea muuta ja nauttii vielä Helsingistä, niin tulee vaan semmoinen olo, että haluaisi järjestellä kaikki jo nytten. Ja myös on jotenkin haastavaa ylläpitää sellaista normaalia elämää. Tai mitä mä tuolla meinaan, niin on ehkä lähinnä normaali niin kuin järjestysasunnossa. Koska esimerkiksi, koska mun tavoite on jo kesäkuun jälkeen lähteä tästä kämpästä, niin siihen on sitten loppupeleissä enää 2 kuukautta. Niin tuntuu siltä, että ei voi oikein enää asettua aloille, eikä todellakaan voi ostaa jotain sisustusjuttuja tänne kämppään, mitä siis mä en kerännyt tekemään loppuun asti, kun mä muuten tänne. Tosi jännää, että mä lähden täältä nyt, mutta sitten tässä aika ei mulla ole oikein haikea olo niin esimerkiksi tämän kämpän suhteen, vaikka tämä kämppä on tosi ihana, mutta en mä kerännyt kiintyä tähän niin paljon kummiskaan. Ehkä jossain mun alitönnössä mä tiesin, että tää tulee olemaan tämmönen välietappi ennen kuin mä lähden täältä maailmalle. Ja kyllä mä tänne palaan. Helsinki tulee olemaan, mä ainakin uskon, että Helsinki tulee olemaan mulle sellainen kotisatama, koska täällä mun sydän lepää tietyllä tapaa ja mä koen oloni tosi kotosaksi. Mut mä en oo ollut Ranskassa ikinä, joten mä en tiedä, että millaista siellä on siinä mielessä, että miltä musta tuntuu siellä. Voi olla, että mä jään Ranskaan ikuisiksi ajoiksi. Voi olla, että mä tuun sieltä vuoden jälkeen takaisin. Sitä ei voi tietää. Mutta tiedätkö, mä haluan nyt alkaa kuvaa enemmän tämmöisiä videopäiväkirjoja, jotta mä voin myöhemmin palata tähän aikaan ihan eri tavalla kuvaa omien muistojen kautta. Koska tää tulee olemaan käänteentekevä asia mun elämässä. Mutta ihanaa siinä on se, että mä en vielä tiedä millä tavalla. Mä tiedän vaan, että mä lähden ja mä tiedän, että minne mä menen, mutta siihen se oikeastaan jääkin. Mä en myöskään tiedä sitä, laitanko mä näin julkiseksi vai piilotaanko mä näin vaan niinku itteeni varten. Mut sit taas en mä oo niitä aikaisempiakaan videoita tehnyt niinku ketään muita varten kuin itteeni varten ja ne on ollut silti julkisena, niin ehkä mä voin laittaa näinkin julkiseksi. Mutta se vaan tuntuu vähän oudolta, koska ehkä nämä on sit vielä jollain tavalla henkilökohtaisempia, niin tuntuu ehkä oudolta laittaa ne julkiseksi. Tai sillä, että joku random tyyppi voi katsoa näitä. Mutta sitten taas en mä usko, että kauhean moni random tyyppi katsoo näitä, koska näin ei ole ehkä oikeastaan kellekään muulla kauhean kiinnostavia kuin mulle itselläni. Miksi mä kirjoitin ton 2 lajilla? Toi ei nyt lataa jostain syystä. And it's... Voi vittu. Duolingo. Anna. Niin. Ei sitä näytäkin vähän? Ai joo. Noista niistä se näytti ihan siltä, mutta mä en ollut varma. Koska missä me nyt ollaan, niin on rakennettu myöhemmin, 58. Se on just hyvä, että sä oot
Katso tätä. Halleluja. Näyttää niin hyvälle. Huomenna mä lähden Jyväskylään viettämään vappua. Ja mä ehkä kuvailen sieltä jotain pätkiä, jos huvittaa. Ai! Miten sähköiskun tuosta? No, nice. Nyt mä oon ilmoittanut mun vuokraantajalle, että mä lähden syksyllä Ranskaan ja että mä lähden sieltä kämpästä kesäkuun lopussa pois. Ja se tuntuu hyvältä, että se on vähän niinku heitetty pois alta. Ei tietystikään niinku suuttunut siitä tai mitään, että se oli tosi iloinen mun puolesta, niin kuin mä arvelinkin, mutta kyllä siinä oli semmonen pieni jännitys, koska kumminkin ties, että niinku, siis varmasti halunnut, että mä olisin ollut siellä pitempään. Ja niin mä itekin ajattelin, kun mä lähdin Helsinkiin, että mä olisin täällä pidemmän aikaa. Mutta sit tässä kävi näin. Ja mä tuun sitten heinäkuuksi tänne takas Jyväskylään. Mä kyllä käyn varmasti Helsingissä heinäkuun ja elokuun aluaikana. Tästä tulee mun semmonen pysähdyspaikka. Ja se ihanaa jotenkin. Sen jälkeen kun mä 17-vuotiaana tai 18-vuotiaana muutin pois kotoa, niin mä en ole asunut täällä, niin nyt mä käytännössä kuukauden asun täällä ennen kuin mä lähden sitten maailmalle. Ja tietysti niin mä palaan kyllä tännekin sit niinku aina käymään, mutta kuitenkin mä niin kiitollinen siitä, että mun elämä voi olla sellaista, että pystyy pysähtymään ja olemaan läsnä ja ei oikeasti tarvitse kiirehtiä eteenpäin. Eikä oikeastaan ikinä. Että on aikaa luovuudelle, omille ajatuksille ja niinku elämälle. Koska musta tuntuu, että silloin kun ihmiset kiirehtii, niin ne unohtaa elää ja niinku niille ei jää aikaa millekään niistä asioista, mitkä on oikeasti tärkeitä elämässä. Ja just mä en halua aikatauluttaa esimerkiksi mun ensi kesää niinku oikeastaan ollenkaan. Mä haluan mennä just fiiliksen mukaan ja käydä vaikka keikoilla ja olla ystäviä ja perheen kanssa. Ja olla myös yksin ja tehdä taidetta ja kuunnella linnunlaulua. Elämä tuntuu just nyt tosi hyvältä ja kauniilta ja jotenkin selkeältä. Tai niin elämästä tekee selkeätä se, että ei oikeasti ikinä voi tietää kaikista kaikkea. Täällä on vähän kylmä. Aurinko alkaa laskea. Ja mun toinen letti on auennut. Mitäs pestä mun hiukset tänään? Varmaan tää paljon jälkeen. Voisi ehkä lisätä tonne vähän puita ja sitten lähteä sisälle. Se on kyllä täynnä, mutta mennäänkö se ramppaa koko ajan? Tässä mä testaa, kuinka lämmintä se vesi on. Että ei tule liian kuuma.